Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Valion kanssa, koska meidän lehmät, nehän lypsää Valion maitoa. Aloitetaan maalaisjärjen tämän vuoden 10 tapahtumat. 10. tapahtuma, kun pääsimme Ylen uutisiin. Lehmien elämä ja arki kiinnosti niin paljon, että aamu-uutisissa näytettävä uutinen pyörikin uutisissa koko päivän ja jopa päälähetyksessä. Ruoantuotanto ja nämä ihanat lehmät kiinnostaa. Tietysti Keisalan tilan uutiset ja... Vitsi, oli kyllä niin hauska päivä. 9. uudet renkaat. Nimittäin Keisalan tilalla uusittiin Valtran traktoriin uudet renkaat, joiden ansiosta pellot kestävät nyt paljon paremmin. Ja myös pienkuormaajan uusittiin, jotta myös sieltä pitoa löytyy. Ja tässä renkaathan pääsivät heti testiin ja on kyllä hienon näköistä. 8. Janen ja Maxin uitto meidän mökillä. Ja oli kyllä niin ihana kesäpäivä ja huomasi, että hevosetkin nauttii. Ja aina tämmönen puuhastelu hevosten kanssa on niin ihanaa. Ja itse asiassa tää oli myös mun viimeinen ratsastuskerta, koska sittenhän mä jäin mamma lomalle ratsastuksesta. 7. tulee Ossin pyöräradan hypyn onnistuminen. Viime vuonna Ossi tuskaili uuden hyppyrin kanssa, mutta tänä vuonna Ossi sai hyppyrin toimimaan ja Ossi ei olisi voinut olla iloisempi omien sanojensa mukaan. Eli aina on huippua, kun tällaiset omat harrastushaaveet toteutuu. Yes. Kuudentena aina yhtä ihana lehmien laitumelle lasku. Tänä kesänä laitumelle lasku hieman venyi, koska oli niin kuumia hellepäiviä. Ja Nuorgamkin pääsi heti laitumelle. Oi vitsi, tää on kyllä niin ihanaa aikaa. Ja pitkin kesää tuotiin sitten lisää lehmiä laitumelle. Nuorgam ei paljon kiinnosta muiden riehuminen. Mutta heti keväällä saatiin kyllä hiehot niitten jalottelutarhaan. Ruskea tulee ja apataa tuli satupuun viereen. Se on lehmä, joka on ummessa. Sitros oli varkaamaa! Tää hiehojen riehmu on kyllä aina yhtä ihanaa. Nämähän on suurimmat jo toista kesää laitumella, kun ne oli jo viime vuonna ekaa kertaa. Ja Riising. Ja Rokkari. Ja sitten meillä on näillä pikkusille vähän pienempi jalottelu ja nää on kaikki vasta ekaa kertaa. Kaikki osaa hyvin väistää mua. Cesiliakin siellä. Onkohan kaikki jo tullut sisälle? 5. mun ja Ossin asuntoautoreissu Lapissa. Tai siis tämähän on vielä Kalajoella. Mutta kuten moni tietää, niin mehän tykätään paljon reissata Lapissa. Ja tää on sieltä. Ja mä voin vielä tunnustaa, että viime kesänähän me käytiin 2 kertaa Lapissa. Alku ihastellaan mun kuvia, niin muistakaa tilata mun kanava, koska se auttaa mua ja tosi monet teistä onkin jo tilannut. Kiitos. Jatketaan. Neljäntenä Aharan astutusreissu, nimittäin se asui hetken Knapstrupper Orin kanssa ja siitä tuli tiine. Yes! Jännittää jo ihan sikana, että minkälainen varsa me saadaan toukokuun puolessa välissä. Sitten Aharankaa lähettäis kotiin. Poikkis tuolla seuraa, että mitä on nyt täystävä. Kuukausi ollaan Aharaa täällä ollut. Moi kaveri! Ja tässähän Ahara on vielä hyvässä kunnossa, mutta voin sanoa, että sillä on jo aikamoinen varsamaha.
Täällä Aadan kanssa taas opetetaan vasikoita menemään juottoautomaatille. Kolmantena vanhan navetan remontti, nimittäin vanhaan navettaan tehtiin monta eläinten sekä ihmisten hyvinvointia parantavaa muutosta. Tässä vasikoiden juottoautomaatti, eli aikaisemmin juotimme vasikat 2 kertaa päivässä, mutta nyt vasikat saavat käydä juomassa maitoa niin usein kuin itse haluavat ja juuri silloin kun siltä tuntuu. Keski-ikäiset vasikat. Moi. Kaikki rehut vaihdettiin teille. Niin. Tuolla on niiden juottoautomaatti. Ja sitten täältä katsotaan, että paljon ne vasikat on juonut. No, yksi ei ole, koska se siirrettiin takaisin, mutta tässä on esimerkiksi toiseksi nuori juonut jo 8/10 litraa tänään ja eilen kaikki 10 ja eilen 4,5, tai siis tää toinen on sitten taas 4,5/10 ja eilenkin jo kaikki 10. Lisäksi meille tuli vanhaan navettaan karjaharja, missä nämä hiehot saa rapsutella itse itseään. Ja voin kyllä sanoa, että on ollut hyvin käytössä. Ja lisäksi rakennettiin tällainen hiehojen lukkoaita. Siementää tai esimerkiksi eläinlääkärin kuukausitarkastusta varten pitää saada hiehoja kiinni, niin tämä on niille luonnollista tulla tähän syömään samalla ja olla kiinni. Ennen meillä oli vain pari paikkaa, mihin ne piti saada kiinni. Ja moi vitsi. Ja tosta noin vaan saa sit kaikki auki. Ei vitsi, tää on niin siisti. Toisena Fionan syntyminen. Tässä Reesi on juuri synnyttänyt Fionan ja Reesi on kyllä ollut tosi hyvä emä. Ja noi punaiset tossa hiekalla on Reesin jälkeiset. Mä oon niin onnellinen ollut Fionasta ja kuinka mä oon saanut nähdä, kun se kasvaa ja kehittyy. Ja mä voin sanoa, että Fiona onkin kasvanut hurjaa vauhtia ja nykyään se on tosi itsenäinen ja kiltti ja kesyvarsa. Mutta on se myös pikkasen jääräpäinen, että katsotaan mihinkä tää menee. Fium, vitsit mikä formula. Kommentoi alle, jos sä vielä muistat, kun se oli näin pieni ja juoksenteli näin vaan. Reesi ei vielä tajua vielä varsaa sisälle nukkumaan. Täällä se on hirveä. Ja tietysti kaikkein onnellisen tapahtuma tänä vuonna on ollut meidän vauvan syntyminen. Voi vitsi, sekin kyllä kasvaa, mutta on sekin vielä niin pieni ja rakas meille. Kiitos kaikille tästä vuodesta. Toivottavasti tykkäsitte tästäkin joulukalenterista, vaikka olikin vähän lyhyempi. Ja hyvää joulua kaikille. Tosi paljon. Kiitos kaikille. Moi moi!